Kaatopaikalta suuri osa puista haettu, mitä mulla on. Sieltähän ne saa ilmaiseksi. Sanoi sille kunnan taholle, joka siellä kaatopaikalla duunaa ja huusaa koko ajan, että miten se onkaan näiden jätteenkäsittelymaksujen kanssa, kun tekihän peräistä ihmisiltä jätteenkäsittelymaksun, kun ne tuo tänne näitä vehkeitä, että jos mä haen täältä vehkeitä, niin eikö aivan oikeus ja kohtuus, että te sitten maksatte mulle näitä jätteenkäsittelymaksuja. Se kunnan ukko katteli siinä ovella äijä lallintaista ja sanoi, että no ei he ole maksusta puhuneet, mutta he ajatelleet, että he pystytään patsaan jo parhaalle hakijalle tänne. Että semmonen myönnytys voitais antaa. Onko Koivisto, mikä soittelee Iistä? Huomenta päivää. Voi peijakas, kun meillä olisi tarkoitus avata kierrätyskeskuksen ja pajan ovet 1.1., koska se, mitä me ollaan saatu apurahaa siihen tuolta Pomovältistä, se maa- ja metsätalousministeriön homma, niin se on niinku vuodelle 99 ja se pitäisi kyllä saada ovet auki 1.1.99. On ilmennyt ihan selviä tarpeita kyllä semmoiseen, että porukat haluaisi tehdä ja touhuta, mutta kun ei ole oikein paikkaa ja taas ne syrjäytyneet, niin ne ujostelee niin kauheasti kaikkia tuommoisia virallisempia kanavia ja tuommoisia, että ei ne osaa tahtoakaan eikä hakia, mutta taas toisaalta meillä on nuorena työttömillä se vahva etu, että me ollaan kovasti samannäköisiä, ihan tämmöiset syrjäytyneetkin ja itsekin on oikeastaan aika lailla tämmöiset taustat, että on vaan jotenkin havahtunut, että hei, että tää elämähän menee ihan hänekseen, kun tässä on tämä viihdepuoli enimmäkseen päällä, että nyt täytyy ruveta jotakin tekemään. Välttäkää kiroilimista ja rivouksien lausumista, sillä huomioikaa, että joukossa on myös nuorisoa sekä vakavahenkisiä miehiä, jotka eivät mielellään sellaista halua kuunnella. Mutta kuitenkin se on nyt kaatumassa siihen koko homma ja sillä tässä on kuntaakin tässä niin avuksi hakemassa koko vuokra-antaja vanhempani sanoi, että hän haluaa ne takkuut vuokratakkuut se on niin saanut ja luvattu jo, mutta sähkölaskusta ja vesilaskusta, että ne ei jää pystyyn. Niin kun meillä ei ole nuorena työttöminä rahaa kuitenkaan semmoisiin takkuisiin, niin me sitä sitten, että kunnalta ollaan tässä kyselemässä, mutta hakijana on tämä nuorten työttömät. Eli siinä näitä toimijoita on varsin monta. No niin se Neno Anjakin sanoi, että kyllä tässä kunnan pitäisi olla mukana ja sitä meinaili ja ihan niinhän se täytyy paikkakunnalla ottaa kaikki mahdolliset ja potentiaaliset. Eli siis se mitä kunnanhallitus siinä hakee on se, että jos hallitus tekee asiasta konkreettisen päätöksen, niin se sitä päätöstä tehdessään tietää, että mitkä ovat ne konkreettiset muut tahot, jotka osallistuvat siihen kokonaisrahoitukseen ja mikä on niiden muiden tahojen se päätöksenteon valmius. Että mistä on päätökset olemassa, minkä kokoiset päätökset, missä se asia on vielä auki, mistä syystä se on auki ja minkä kokoinen raha on se, mitä on heti. Se kun siellä on niitä miljoonia ja miljoonia VVV-sivuja. Teidän pitää oppia se taito, että se olisi se teitä oikein. Mitä te haette. Se on se ensisijainen asia, mitä mä haluan teidän oppia. Onko se nyt se, minkä kautta voi tuhota koko systeemi? Joo. Aika hassu hommeli. Mä tulin tänne ilmoittamaan tähän kurssille ja sitten yhtäkkiä mä sain päähäni, yksi ihminen tuli ja sanoi, että teillä olisi paikka ja tilat semmoselle tietotyötorille siinä. Ja mä että no niin kyllä oiskin, että tehdään projekti. Anotaan rahat ja no niin, saatiin sitten 45 000 siihen ja mä oon täällä kurssilla vaikka niin edes, että mä tarvin näitä tietoja ehdottomasti. Joskus loksahtelee.
varmaan rikospoliisi. Sä äsken harjoit. ensi vuoden Moro. Jaa, tätä ei ole mulle kuule annettu tätä ollenkaan. Mullekin tuli postissa ihan just. No voisi tulla mullekin niin jos ei tuu, niin mä lähden tästä roteesta. Hei kuule, tiedätkö, Rotestilaulun ensinnä ja sitten rotestoin muuten. pitäisköhän sun olla mukana täällä, kun me aletaan sitä kierrätyskeskusta ja paijaa suunnittelemaan. Niin vai ette Se ihan tänne järkeä. sitä? Ei me tähän, mutta tuohon Haapahempa halliin. Joo, te olette oikealla asialla tässä tietenkin. Mutta sulla sitä olisi käytännön kierrätyskokemusta ja tietäisit, että mitä määriä liikkuu mitäkin hyytyjätettä, niin olisi kyllä ehkä ihan paikallaan olla tuossa ohjausryhmän toiminnassa kanssa. Joo, ei se sovi minun vartalolle, kun minun on laiha mies ja sitten se on ujo. Ujo kuule, niin tietenkin, mutta hyviä neuvojahan minä voin antaa, jolla niin hengessä mukana. Katsopa, henkinen tukihan on teille erittäin tärkeä. No niin, tietenkin joo. rahallinen tuki olisi vielä tärkeämpi. Muuten hyvä, että ei riitä ääni. Mitähän tästä tekisi? Lintupönttöjä perskelee hyvin sahalla pärässä. Porhaisi reikä. Ympäristöystävällisiä. No ainakin tämä hyperinformaation tuluva, mikä hukuttaa niin ihmisen semmoiseen tavallaan turruttavaan, onnelliseen olemiseen. Mukavia sijaiselämämahdollisuuksia, niin jotakin tähtihetkiä omaa elämänsä. Niin tavallaan semmoista sijaisvirtuaalihöpötystä, joka ei ole kuitenkaan ollenkaan totta. Ja sitten ne oikeat ja tähdelliset asiat unohtuu siinä aivan täysin. Työttömien on viime. Hyvät sanat. Maataloussihteeriltä koitin saada tässä, silloin kun vielä haaveilin tästä pelkästään tästä punaisesta tuvasta ja perunamaasta ja elämästä ihan rauhassa tuolla jossakin elukoiden kanssa, niin soittelin sitä maataloussihteerille, että olisiko niitä tyhjiä maatiloja missään. Että pitäisi päästä alakuun tuommoisellakin maataloushommassa tässä, niin maataloussihteeri sanoi, että onkaan heillä tiedossa vaikka kuinka paljon, mutta kun heillä on vaitiolovelvollisuus. Että ne on palkan eestä vaiti siellä, että no hyvä, että meillä on tämmöisiä. Eikä niillä ole mitään tulosvastuuta, jos joku firma tekee jotakin päätöksiä ja niillä menee perseelleen systeemit, niin ne joutuu siitä edes vastuuseen ja omasta pörssistä pulittaan pois, mutta kun päättäjät tekee päätöksiä ja liikuttelevat miljoonia, niin ei niillä ole mitään niinku vastuuta. Siitä se on veronmaksajilta pois. Kaikki. Päivärahalle kaikki päättäjät pitää saada. Tälle Kelaan alle 1880 markkaa. Ilmaiset matkat niille voitaisiin järjestää, että ne saa järjestellä ihmisten asioita, mutta sillä me saataisiin tommoset urapyrkyrit sieltä helekattiin. Muistakaa, mä oon klouni. Mä saan sanoa. Niin, että meidän täytyy muistaa, että kunta on semmoinen kunnan palveluelin ja ei se saa olla niinku firma, jota kuitenkin tulosvastuullisesti hoidetaan sillä lailla, että kaiken pitää niinku tuottaa vaan rahaa. Että on jotakin tuommoisia palveluita, jäte- ja sosiaalialan juttuja, jotka on niinku rahassa mittaamattomia arvoja. Kunnan toiminta-ajatukseen minun näkökulma on se, että jos kuntaa ei johdeta tulosvastuusta, niin se ei kyllä ennen pitkään pysty niitä palveluitakaan tuottamaan. Mutta vielä täsmentäisin tätä ensinnäkin niin, että onko se ajatus kuitenkin se, että tämän kierrätyskeskuksen ja pajan toiminta olisi niin kuin luonteeltaan jatkuvaa. Siis ei pelkästään niin, että se olisi vuoden 1999, vaan jatkuvaa. Jatkuvaa tietenkin tulevaisuuteen hamaan. Joo. Että saataisiin tuo kaatopaikan pyramidin rakentaminen keskeytettyä ja ohjattua uusia raaka-aineen niille kuuluville paikoille. Ja ei me voi niinkö olettaa, että tämä kierrätys ei niinkö laajenisi ja verkosto kehittyisi paremmin tulevaisuudessa, että uusia raaka-aineet huilaisi niinkö suunnilleen liukuhinnoille kohta tulevaisuudessa tuonne takaisin tehtaisiin. Mutta kyllä mä oon lukenut ajatelakia ja on tullut siihen tulokseen, että tässä on niin kuin mainitaan, että kunnan se täytyisi järjestää. Mennäänpä sillä tavalla eteenpäin, että nyt seuraavaksi annan sitten niin kuin Markulle